Nyt on lisä Häsmän. Tervetuloa Kalleen! Soundcheckit on tehty, äänet on paskaa, mutta sehän on se. Tästä tulee tän lauantai-illan, siinä on tullut paskaa, eiks niin? Aruura, onks musiikin äänet teidän mielestä hyvä asia? En tiedä, en ymmärtänyt. Hei, alkakaa laulaa. En laula. Hei. Bändi rupeaa laulaa. Ja teidän pitäisi siitä päätellä, kuka on Mä annan tästä oikeesti vetää. Hei. Hetkinen. Mä saan mitä mä haluan. Hei, fuck that. Mennään seuraavaan. Nyt on alle kuppi ja viimeinen alkunaama. Ei mulla on kalaa, sussa ja linen kova. Isä ole täällä kuulen. Mä annan molemmille joukkueille reikä. Lasse on iloinen siellä. Mikä sopisi lauantai-iltaan paremmin kuin pieni uhkapeli, jossa vain et voi voittaa? Ja panoksena on tälläkin kertaa Maailmaa. tulee. Mä saattaisin antaa molemmille joukkueille, Mutta joskus liian lähellä on vaan niin kustais. Tiedättekö te, minkä väriset reidet Robinilla on? Siis. Mä heitän nyt tätä ruskeet. No se on ihan täysin oikein. Mennään ensimmäisenä bumtsi katkolle. Huhhuh. Hyvää ja pirteää huomenta. Berokka. Tästä tulee tulska. Hyh. Kuka sinä olet? Aatelkaapa ihmiset, miten paljon siinä on tullut paskaa julkaistaan joka vuosi.